pitäisikö meidän tehdä jotain intron tyylistä? Tai sanoa, että niin, mitä me ollaan tekemässä. Joo, sanotaan ihmeessä. Joo, vuoden parhaat. Joo, mä oon perinteisesti tehnyt tämmöistä vuoden parhaita. Tosin tuolla Facebookin ihmeellisessä maailmassa kerännyt 10 vuoden aikana parasta näkemäni leffaa. Ja mulla on tässä semmoiset kriteerit, mitä sulla ei nyt ole, eikä siinä ei ole sinänsä mitään. Tämä on ollut ihan mun oma tapani tehdä tämmöinen skeema siihen. Eli mulla se on ollut siitä, että vuoden ensimmäisestä päivästä vuoden viimeiseen päivään kaikki elokuvat, mitä mä oon nähnyt elokuvateatterissa tai elokuvateatterin rinnastettavissa tilanteessa, että esimerkiksi vaikka lentokoneessa tai jossain tämmöisessä. Mutta mulle ei ole sisältynyt siihen sitten taas mitään vuokraleffoja, ei siihen ole sisältynyt. Mä oon saattanut nähdä sen vuoden aikana jonkun klassikkoleffan esimerkiksi, joka on tärkeä elokuva, mutta mä en sisällytä sitä tuohon listaan sen takia, koska mä olen vain jostain syystä päättänyt, että nämä on nyt pelkästään leffateatterileffoja. Ja sekin on sinänsä hassua, että ne ei välttämättä ole uusia elokuvia, koska kyllä ne on voinut olla esimerkiksi semmoisia leffoja, mitä mä oon nähnyt jossain leffakerhoissa, jos näytetään vaikka 30 vuotta vanha elokuva. Joo. Niin se on saattanut sisältyä siihen. Tämä on hyvin keinotekoinen tämä mun systeemini. Mutta siihen on vaan sisältynyt tämä niin kuin elokuvateatterillinen kokemus. Tavallaan. Se on mielestäni aika hyvä. Mulla itsellä ei ole tosiaan sitä, mutta mä kyllä ihan kannatan tota pohjana elokuvateatterikokemuspohjaa, että se on kuitenkin se paras tapa nähdä leffa. Joo. Mutta höpistään siis silleen, meillä on varmaan päällekkäisiä elokuvia jonkin verran, mutta höpistään vähän niistä elokuvista silleen pikaisesti, että mitkä nyt on tänä edellisenä vuonna ollut itselleen kovia. Kyllä. Mä voin aloittaa. Eli mulle oli It, oli yllättävän. Siinä tulee vähän semmoinen olo, että mä oikeastaan laitan Itin tähän niin kuin 10 parhaan joukkoon, mutta... Yes. Täyttää kaikki sieltä 10 parhaan joukossa. Mutta siis mun mielestä siinä oli niin paljon hyviä elementtejä, että jos näitä ajattelee leffoja vähän semmoisena niin kuin ruokalajina, mitä saa ravintolassa, niin vaikka se ei ole ihan semmoinen niin kuin täyskymppi, niin sitten jos siinä on jotain semmoisia niin kuin NS-makuja, jotka on mielenkiintoisia, niin mun mielestä tässä niitä oli sillä lailla tarpeeksi. Joo. Et, just se, että niin kuin mä joskus silloin esitein ja se katoin sen alkuperäisen Itin, joka mun mielestä oli tosi tosi pelottava. Joo, mä mielisin just kysyä sitä, että millainen suhde sulla on. Joo, se on Tim Curryn. I love him. Tosi siis sillä niin kuin rakas suhde, koska se oli mun mielestä ihan niin kuin jotenkin, oli kuitenkin siinä iässä, että ei ollut enää lapsi. Että olisi sillä niin kuin, että oh no, it's Tim Curry loppuelämänsä ajan. Vaan se oli sillä niin kuin, että on pelottava, mutta samalla niin kuin siistiä. Että koska se on sillä niin kuin spooky but cool. Ja tuossa oli just tehty mun mielestä se klooni ihan älyttömän hyvin. Sen näyttelijäsuoritus sieltä Shashkoodilta oli mun mielestä ihan uskomaton, että se osas, mitä mä oon lukenut siitä, että mä en lukenut sitä kirjaa, mutta se niin kun hahmo, se niin kun It on jostakin toisesta ulottuvuudesta. Ja mun mielestä se näyttelijä teki siinä tosi hyvin sillain niin kun tai loi semmoisen hahmon, joka vaikuttaa sillai tosi niin kuin vieraalta enemmän esimerkiksi kuin mitä se Curryn hahmo. Tuossa se oikeasti vaikutti semmoiselta niin kuin jotenkin sillai niin mukavan vinksahtaneelta. Plus, että siinä oli tehty tosi hyvin se niin kuin mun niin paljon rakastama Goonies-aspekti. Että siinä on ne niin kuin penskat, jotka niin kuin sillä tietyllä tavalla seikkailee, mutta tällä kertaa ne seikkailee tuollaisessa maailmassa, joka on tosi pelottava ja semmoinen full of strange creatures. Joo. Mulle mä kävin katsoa Itin myöskin. Mä en käy leffateattereissa hirveästi katsoa kauhuelokuvia. Ihan vaan sen takia, että mun mielestä kauhuelokuvat, ne on tosiaan usein huonoja. Et mua ei niinku oikein silleen kiinnosta. Ja sitten semmoinen jumpscare-osasto on mulle kans vähän semmoinen, että mä jaksa katsoa niitä leffoja hirveän paljon. Mutta mä kävin katsomassa sen takia, että mun toisella puoliskollani on myöskin Ittiin tämmöinen suhde. Mullahan ei ole siis sinänsä, mä oon aina tykännyt Tim Currysta, mutta mulla on ollut se ongelma, että mä en ole tykännyt Stephen King-leffoista. Et parhaat Kingin leffat on ollut Frank Darabontin ohjaamia, jotka ei oikeastaan ole kauhuelokuvia, eli Shawshank Redemption ja Green Mile. Tosi monet sanoivat, että Kingin
kirjoista on tehty tosi onnistuneita elokuvasovituksia. Mä oon vähän eri mieltä, että mun mielestä ne on, niissä on hirveän usein on semmosia hankalia piirteitä, semmosia, että esimerkiksi alkuperäisissä, tai tää just tää, että miksi tää Klovnin täytyy olla jostain toisesta ulottuvuudesta, niin se on jotenkin vähän semmonen, ja tässäkin Itissä mun mielestä se loppukliimaksi siinä on, se vähän vie pois mun mielestä siitä leffan kiinnostavuudesta muuten. Mutta kyllä mun täytyy myöntää, että jos nyt niinku kauhuelokuvan haluaa leffateatterissa käydä katsomassa, niin kyllä toi oli paremmasta päästä. Kyllä mä just tuossa, kun tänne päin lähdin ja mainitsin kotona, että sun listalla on It, kun se oli vaan tämmöinen yhteinen, niin totesin siinä vaan, että on mä kyllä paljon huonompiakin elokuvia tänä vuonna nähnyt. Joo, ja siis niin kuin mä sanoin, niin hyvin monet, mitkä mun listalla on, ei ole missään nimessä täydellisiä elokuvia, mutta niissä on joku semmoinen tietty juttu tai tiettyjä juttuja, jotka mun mielestä on tehty niin hyvin, että ne jotenkin nostaa sitä sen niin kuin loppuun, vähän semmoista keskinkertaisemman loppuosan, ikään kuin loppumateriaalin tasoa pikkasen. Joo. Ja sen takia ne on mainitsemisen arvoisia. Joo, mulla tässä listalla, niin mulla tämä lista on myöskin semmoinen, että siinä ei ole niinku mitään paremmuusjärjestystä, vaan mulla ne on vaan aakkosjärjestyksessä. Mä kerään ne yleensä aakkosjärjestyksessä sen takia, että se on semmoisen neutraali tapa käydä niitä läpi. Ensimmäisenä mun listallani on korealaisen Chan-wook Parkin Ahgas Sea, eli The Handmaiden suomeksi. Tämmöinen eroottinen huijaritarina, joka on perustuu kirjaan, Fingersmith-nimiseen kirjaan, jossa se alkuperäinen tarina sijoittuu viktoriaanisen ajan Lontooseen ja se on siirretty sitten tämmöiseen korealais-japanilaisympäristöön. Mä oon aikamoinen Parkin fani ja hän nyt on muutenkin, mä en tunne eteläkorealaista elokuvaa erityisen hyvin, mutta Parkin leffat mä oon nähnyt melkein kaikki. Se on hyvin erikoinen. Siis se on tämmöinen niinku liki lonkeroporno osastoa niinku, et se on sign me up. se on siinä on niinku selkeästi otetaan kantaa myöskin siihen, että tässä lonkeroporno on. niin siis että siinä on niinku viittauksia siihen. Se on hyvin tämmöinen niinku Parkin leffat on muutenkin usein tämmöisiä hyvin erikoisella psykologisella tavalla virittyneitä. Mm. Stoker, Sympathy for Mr. Vengeance, Old Boy, ne on kaikki semmoisia, niin että kun niitä katsoo, niin niistä tulee aina jossain vaiheessa vähän semmoinen olo, että aika erikoista on. Joo, siis se on jännä, koska mä kuulin tuosta Handmaid's, onko se Handmaid's Tale? Handmaid's Tale, joo, niin. Vai Handmaiden. En mä muista. Joo. Mutta siis Empire laittoi sen kanssa vuoden parhaimpien leffojen listalle. Ja sit mä olin totta kai kiinnostunut. Ja sit mä katsoin trailerin ja olin sillä tavalla, että this does not look like fun. Mm. Ja mä luulen, että se ei varmaan ole niinku fun. Joo, mutta ei todellakaan. Ei niinku, ei. Kävin kyllä katsomassa sen deitti-elokuvana, mutta et en mä sitä deitti-elokuvaksi suosittelisi, enkä mä suosittelisi sitä miksikään sunnuntai-illan semmoiseksi. No siis meillä oli mun mielestä, me puhuttiin muutama vuosi sitten Stalkerista esimerkiksi just silleen, että siihen täytyy olla virittäytynyt tavallaan tietyllä tavalla, että mä tiedän sen Parkista, että jos sä menet kattoon Chan-wook Parkin elokuvaa, niin se ei voi olla semmoinen, että sä vaan että vähän on tämmöinen masentunut olo, että mä itseäni elokuva. Mutta sitten niinku elokuvallisena esteettisenä kokemuksena ja tommosena niinku, että mullakin, niinku, no Mark Kermode sanoi tästä elokuvavuodesta, että se oli ollut ihan huikean hyvä hänen mielestään. Hänen 10 parhaa elokuvalistaa oli alun perin ollut 36 elokuvan mittainen. Wow. Ja oli ollut kuulemma älyttömän vaikea saada 10 elokuvaa siitä kasaan. Ja no siellä oli paljon semmoisia elokuvia, mitä mä en ollut nähnyt siinä 10 listassa. Mutta mun mielestäni minulle
vuosi 2017 oli elokuvavuotena melko keskinkertainen. Ja, olen samaa mieltä. Niin, ja aika monen näistä leffoista on myös semmoisia, vähän samalla tavalla kuin sulla, että siellä on jotain semmoisia, joissain niissä elokuvissa on vain joku yksi semmoinen juttu, joka on tehty niin hyvin, että se pääsee listalle. Niin. Mutta et tämän elokuvan kanssa niin ei mulla ollut kauheasti ihmettelemistä. Et kyllä se, niinku, se on elokuvallisesti niin monella tavalla hyvin tehty. Ja muuten vaikka huijaritarinoissa on tietysti vähän se ongelma, että niiden uudelleen katsomisarvo on usein vähän heikko. Et sit, kun sä oot nähnyt sen kerran ja sä tiedät, mitä siinä tapahtuu, niin sitten... Niin, mutta tämä on mulle itselle henkilökohtaisesti tosi siisti kuulla, koska niin kuin sanoin, niin mä tosiaan olin jo innoissani vuokraamassa tätä, ihan sellainen painamassa sitä nappia, mutta sitten muistelin sitä traileria, tai tuli vaan semmoinen olo, että se traileri oli niin semmoinen jotain, niin mä ajattelin, että no mä en nyt vuokraa sitä, mutta ehkä mä luulen, että mun täytyy tämän jälkeen vuokrata se yksinkertaisesti. Joo, ja sitten taas tähän samaan kategoriaan, että mitkä leffat oli tosi flawed, mutta sillai siistejä osittain, niin Atomic Blonde oli mun mielestä aika kuitenkin suht monilta osin aika hauska leffa. Mä olin tosi vakuuttunut siitä tavallaan niistä kineettisistä taistelukohtauksista. Ne oli todella, todella hienoja. John Wick-tyypin. Se oli mun mielestä se oli niin, että... Niin, mun mielestä se oli John Wickissä tämmönen niin kuin just nimenomaan... Niin kuin, olisiko se ollut sitten Second Unit Directoriksi merkattu, koska siinä oli kans näitä stunt-osioita niin paljon. Mutta niin kuin kovan luokan tekijä. Joo. Mut se, mä itse asiassa luin jutun just siitä porras käytävä taistelusta, kun ne oli miettinyt sitä, että kun ei ollut alun perin ajatellut, että siitä tulee tommonen. Mm. Ja sitten ne oli käynyt siellä portakoissa ja ruvennut katsoa sitä, ja sitten ne oli ruvennut miettimään, että mitä jos tästä tekisikin niin kuin semmoisen, että se olisi vaan yhtä jaksonen. Mm. Ja sitten ne oli suunnitellut sitä, ja sitten jossain vaiheessa sanoi, että he oli niin kuin tajunnut sen, että hei, tämähän on tehtävissä. Mutta et kyllä se niin kuin aivan järkyttävää säätöä oli ollut. Mutta kyllä se lopputulos on, siis mua harmitti Atomic Blonde kyllä, just sen takia, koska mun mielestä se oli elokuvana, no se on varmaan siinä rajalla, että kyllä mä sen tuun itselleni hankkimaan, mutta se oli elokuvana jotenkin mun mielestä vähän keskinkertainen, tai se ei niinku kuitenkaan, se ei täyttänyt sitä potentiaalia, mitä se olisi voinut olla. Se oli vähän niin kuin kauniit ulkokuoret, ja sen sisällä on keskinkertainen elokuva periaatteessa, jotenkin niin. Näin se meni mun mielestä, että ei se kyllä täyttänyt sitä. Käsisongelma taas mun mielestä. Jos siinä olisi ollut vähän timanttisempi käsis, niin siitä olisi voinut tulla ihan semmoinen moderni klassikko jollain tavalla. Joo. Vähän enemmän. Se oli kuitenkin se asetelma oli aika mehukas, se värimaailma oli tosi hallittu. Mm. Se tosiaan se action-kohtaus. Mutta en mä ollut mikään suuri John Wickin fani myöskään. Mun mielestä John Wick on semmoinen aika kertakäyttöinen leffa, että tosi monet ehkutti sitä mun mielestä liikaa. Mulla on samanlainen suhde John Wickiin. Että siis... Mun mielestä se toimii tosi hyvin, että se on just semmoinen niin popcorn-leffa. Että kyllähän se katsoo tosi mielellään, mutta sitten, että niin onko se oikeasti niin hyvä kuin mitä ihmiset sanoo, niin ei. Niin. Joo, mä muistan, että sitä tituleerattiin paljon semmoiseksi moderniksi niin kuin, toimintaelokuvastandardiksi. Joka tommoinen puhdas toimintaelokuva on kuitenkin vähän kans jollain tavalla ehkä tuntuu, että se on vähän semmoinen kuoleva. Että semmoisia niin 80-luvun toimintaleffoja ei oikein enää tehdä. Ne tietysti hanakasti ottaa sieltä kaiken sen mahdollisen materiaalin, jota joku tekee edes hyvin. Niin, kyllä. Toi on muuten äärimmäisen hyvä pointti, koska... Joo, äärimmäisen hyvä pointti. Joo, mun toinen leffa oli Blade Runner 2049, vuoden mun mielestä mahdollisesti paras elokuva, tai ainakin toiseksi paras elokuva. Mä tykkäsin siitä tosi paljon, mutta me ei varmaan sitä hirveästi tän enempää käsitellä, koska jos se kiinnostaa se elokuva, jos sen käsittely kiinnostaa, niin meillä on siitä ihan kokonaan oma melkein 1,5 tunnin mittainen jakso, että kannattaa käydä se katsomassa. Joo, se oli ihan kuitenkin.